Everio Wifi. Tutustu videokuvaamisen langattomiin mahdollisuuksiin. Siirrä kaikki Everion sisältämät videot ja valokuvat langattomasti Wi-Fi-verkossa. Monitoroi elävää videokuvaa älypuhelimesi tai tietokoneesi ruudulta. Voit vaivattomasti pitää silmällä vaikka mitä kotona tapahtuu. Elävän videokuvan katsominen onnistuu tarvittaessa myös internetin yli. Kun Everio havaitsee liikkeen, se ottaa automaattisesti valokuvan ja lähettää sen suoraan sähköpostiisi käyttäen Wi-Fi-verkkoa. Tämä tapahtuu täysin automaattisesti suoraan kamerasta. Pysy ajan tasalla, mitä kotona tapahtuu, valitsemalla haluamasi tarkkailun kohde. Everion videosähköpostitilassa voit tallentaa 15 sekunnin pituisen videoklipin ja lähettää sen sähköpostitse suoraan kamerastasi Wi-Fi-verkon kautta. Pidä yhteyttä ystäviisi pitkänkin matkan päähän. Voit lähettää videoviestin jopa 8 osoitteeseen samanaikaisesti. Älypuhelimesi GPS-ominaisuuksien avulla voit tallentaa paikkatiedot kuvaamaasi videomateriaaliin. Nyt voit helposti palata tärkeille kuvauspaikoillesi tietokoneesi ja Google Earth-sovelluksen avulla. Everion sisältämä materiaali on vaivatonta siirtää älypuhelimeesi Wifin yli ja josta voit siirtää materiaalisi minne tahansa verkkoon. Voit myös käyttää älypuhelintasi Everion kauko-ohjaimen.